tultiin nyt tänne Jyväskylän yliopiston fysiikan laitoksen kiihdytinlaboratorioon, josta löytyy Tuomas, ja kysytään häneltä vähän tämmöisiä asioita, että mikä sun rooli on täällä Jyväskylässä ja mitä sä teet sitten täällä fysiikan tutkimuslaitoksella eli HIPissä? Joo, terve. Jyväskylässä mä olen fysiikan apulaisprofessori, eli ihan opetan, tutkin ynnä muita, mutta mun rooli täällä myös on tavallaan toimia FAIR-projektin hyväksi Jyväskylässä. Ja toisaalta mä oon sitten myös fysiikan tutkimuslaitoksella eli HIPissä FAIR-projektin johtaja. Eli mä vastaan tällä hetkellä Suomen toimituksesta FAIRiin, eli me toimitetaan kaikennäköisiä komponentteja suihkulinjoihin, kiihdytinkomponentteja ynnä muita spektrometrejä. Eli näiden toimituksesta, suunnittelusta, valmistamisesta vastaan. Okei, joo, minäkin olen ollut mukana näissä hankinnoissa ja se on nyt tässä vaiheessa on niinku se rakennusvaihe siinä, että kun HIPillä on toimintaa paljon CERNissä ja sitä on ollut jo kauan, mutta nyt on niinku tulossa tämä uusi, on tämä FAIR-tutkimuskeskus ja onko se nyt niin, että siellä ei ole vielä, siellä on nyt vasta rakennusvaihe ja ei ole tehty tutkimuksia ja milloin siellä olisi nyt sitten tarkoitus niinku aloittaa? Mikä on nyt se tämän hetken suunnitelma, että sieltä päästäisiin käynnistämään niinku se tutkimustyö sillä laitteistolla? Onko sulla siitä mitään arviota? No joo, siellä rakennetaan tällä hetkellä niitä rakennuksia, mutta toisaalta meillä on myös tutkimustyö käynnissä niin sanottuna Phase 0-ohjelmana, joka käyttää taas sitten olemassa olevia kiihdyttimiä, jotka on päivitetty FAIR-standardien mukaisesti. Mutta se koko laitos pitäisi olla toiminnassa noin vuonna 2027. Se aikataulu elää vähän riippuen viime vuosien maailmantilanteesta, mutta ihan lähivuosina pitäisi jotain tapahtua. Mutta meillä esimerkiksi suomalaiset tutkijat, niin meiltä on tulossa, voisin sanoa jopa, että vuoden sisällä ihan fysiikkatuloksia, joita me ollaan tehty jo kokeita tässä mainitsemassani Phase 0-ohjelmassa. Väitöskirja valmistuu Minnalta ja siihen sitten liittyvät julkaisut tulee aikana. Että homma menee eteenpäin. Okei, kiinnostaa aika hyvältä ja mielenkiintoista jäädä nyt odottamaan, että minkälainen alue siitä FAIRista siellä tulee, että on luonteeltaan, että minäkään en ole vielä siellä käynyt, että täytyy varmaan jossain vaiheessa tässä lähivuosina tulla siellä käymään ja katsomaan sitäkin sitten, mutta iso työ on vielä edessä ja sen valmistumisenkin ja sen avaamisenkin jälkeen varmaan on tarkoitus, että tämä tutkimuskeskus vuosikymmeniä on niin kuin, ja sitä sitten samalla tavalla kuin CERNiä, niin sitä niin kuin tulee tämmöisiä upgradeauksia, päivityksiä siihen infraan, eikö näin? Joo, kyllä. Tyypillisesti kiihdytinlaboratorioiden elinkaari on, niin sehän on useita kymmeniä vuosia. Että rakentaminen kestää kauan, mutta myös se käyttöikä on pitkä. Eli kuten niin kuin sanoit, niin todennäköistähän on, että siellä sitten tämä tulee elämään tämä koko infra plus sitten tiedeohjelma, että yleensä löydetään uutta ja keksitään uutta ja uusia ideoita tulee, niin tulevaisuus on avoin. Joo, kiitos. Täällähän on myös Jyväskylässä tosiaan tämä kiihdytinlaboratorio ja täällä sitten vähän pienemmässä mittakaavassa varmaan voidaan jutella sitten ehkä muiden kanssa siitä, että mitä suunnitelmia tämän kiihdyttimen kanssa täällä on jatkossa, mutta kiitoksia paljon Tuomas tästä haastattelusta ja toivottavasti tämä nyt yleisölle vähän valaisi, että mikä on FAIR ja miten tärkeä juttu se on ja tosiaan, että se koordinointi tapahtuu HIPissäkin, se on täältä Jyväskylän, se on Jyväskylän juttu. Joo, niin täällä on mun toimisto, että niin. Mä toimin kummassakin organisaatiossa. Joo. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Niin, kiitos Juha.